Yeah. Sä oot mun ruutu timeen ja musta uskon. Oot siellä, vaikka et vastaa, uskon. Et kuule mua kaikki, vaiks luulen, et oot jo mennyt seuraavaan tuuliin. Kerro hei, miks openikki pätkii? Kerro hei, miks powerpointti tökkii? Kerro hei, ai halut lähtee aikaisin? Mä jään tänne zoomon ajaks. Pätki. Kerro hei, miks powerpointti tökkii? Kerro hei, ai halut lähtee aikaisin? Mä jään tänne zoomaan. Nyt mä huomaan taas, et luento on 30 minsaa jäljellä. Mun kalvot on loppu. Nyt mitä mä teen? Laitan kaikki breakout roomiin.